Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa katsotaan millaista liikennettä oli Hyvinkään rautatiemuseopäivänä 2022. Tämä taustakerronta on tehty tekoälyn avulla, kerro mielipiteesi kommenteissa. Aamu valkenee Hyvinkään rautatiemuseon ratapihalla. Tässä nähdään HR1, Ukko-Pekka, numero 1021. Kaluston siirtona museolle saapuu VR:n uusin dieselveturi DR19 sekä testikäyttöön muutettu RK-ravintolavaunu. Ukko-Pekka työntää perinnejunavaunusto Valtterin Hyvinkään asemalle, josta se lähtee Helsinkiin hakemaan aamun ensimmäiset matkustajat. Tässä Haapamäen museoveturiyhdistyksen juna numero 1921 ohittaa Alanopon tasoristeyksen matkallaan Lohjalta Hyvinkäälle. Veturit ovat DV15 ja DV16.
Seuraava kaluston siirto saapuu Kouvolasta mukanaan Operailin DR20 ja DR21 veturit. Tässä kaluston siirto lähtee Alstikan vetämänä kohti Hämeenlinnaa. Mukana tyylikkäitä vanhoja pikajunavaunuja, kuten konduktöörivaunu EFIT sekä ravintolavaunu RKT. Museolle saapuu esittelyyn myös Fenniarailin DR18 veturi junana numero 17210. Tässä löysimme nätin peltoaukean Leppäkosken läheltä, jonka pikajuna 644 ohittaa matkallaan Hämeenlinnasta etelään. Ukko-Pekan vetämä pikajuna Helsingistä saapuu Hyvinkään rautatieasemaan. Tässä Haapamäen museoveturiyhdistyksen museojuna ohittaa Monnin alikulkua palatessaan Riihimäeltä Hyvinkään.
Ukko-Pekka vaunuineen on pysähtynyt Hyvinkäällä ja jatkaa matkaansa Hämeenlinnaan, tässä kuvattuna Riihimäen Arolammin kohdalla. Päivän viimeinen kuvauspaikka oli Haimoon entisen seisakkeen kohdalla, jossa kuvasimme Lohjalta palaavan museojunan. Kiitos kun katsoit videon. Muista tilata kanava niin pysyt ajan tasalla.